suomen kielen ilmauksia. Kuvannolliset sanat, ihmisten nimityksiä. Näitä käytetään yleisesti puhekielessä. Oletko kuullut jonkun näistä? Luuviulu. Luuviulu. Luuviulu on hyvin laiha henkilö. Maijan päällä kaikki vaatteet näyttävät hyvältä, kun hän on luuviulu. Itkupilli. Itkupilli. Itkupilli on henkilö, joka itkee helposti. Lapsena Matti oli melkoinen itkupilli. Vilukissa. Vilukissa. Vilukissa on ihminen, joka palelee helposti ja kärsii vilusta. Vilu on kylmyyden tunne, kun sinulla on kylmä. Heini on oikea vilukissa. Villasukat on paras lahja hänelle.